Onko sun ja se on siellä. Mitäs kuinka tunnisit Robloxia? En mä tiennytkään. Mun jos pelan, jos ois tiennyt. Sulla on edelleenkin. Tää on sun edelleen ollut koko ajan tää sun. Mä keksisin tän sulle. Mikä? Mummi 6, alaviiva 651. Ai joo. En tiedäkään. Mutta jos sä kohta mä laitan sitten mun siskon toi Roblox-käyttäjän tuohon että on sais hyväksyä. Siis sisko sais hyväksyä. Mitä? Siis tosta on Robloxia. Että sä saisit Roblox-tyypin koottua. Miten ne... Sun pitää vaan mennä siihen Roblox, www.roblox.com kautta rembe. Ja sitten sun pitää siihen laittaa se sun nyt oleva Roblox-tyypin nimi. Ja sitten laitat sanan. Ja sitten, kun se on löytänyt sen, sit sä pystyt sen lunastaa siitä. Ekaksi sulla täytyy laittaa se koodi. Ja sitten kun painaa lunasta, niin jos se ehdottaa, niin paina vaan siitä takaisin lunastukseen. Niin sitten kun painat, niin sitten painat siitä Get Robux, sitten painat ostaa, sitten muuna Robuxiksi ja sitten se on tullut perille. Se on helppoa. Sitten soita mulle sitten joku päivä sitten, kun sä oot ostanut Robuxin, niin mä voin sitten laittaa ne. Minä ottaisit sulle mä katson sun Robuxia. Sopiiko? Sopii. Eikö tuttu puoli 8? Ja mä unohdin kysyä äidiltä ihan jutun. Itse asiassa ei ole enää, ei tulossa vasta. Sä oot kyllä ihana. Moi, pääsiks mä mummille yökylään? Joo. Hoisitko se kissa? Hoisitko se kissa? Juu, hoiti. Onko se Satun sisko? Juu. Mä arvasin, mä sitten kuka mut käski eläntää soitamaan. On mä ollut Virpelläkin kissalla. Niin. Mutta ei mulla ollut mitään muuta, niin moi. Joo, moi. Kokeillaan sit uusiksi. Koska mä jäin greenille, sille vihreälle. Niin. Mitäs varmaan ne ei suuta? Näin vaan. Ja jaksois.
se täytyisi pesettyä. Mun täytyy varmaan odottaa 8 asti, että saa sen insuliini. Menee kuitenkin kauan aikaa. Mutta muista, mua ei saa pistää, se on sun. Mä en saa pistää sua. Et saa, siellä mä takavarikoin ne. Älä takavarko. Sä et saa pistää. Tähän näin pistää. Sä et saa pistää, koska mulla ei oo sitä, se on sun. Se kuuluu vain sulle. Mä haluan pistää sua. Ei, kaikki ei saa mitä haluaa. Ei vaan. Ei. Ja kun äiti sanoi, että mulle ei tuu pitkään aikaa mitään rokotuksiakaan, niin Ei vaan. ei. Se on väärin. Mä en sano niille hoitajille. Erä täytyy saada pistää 10 kertaa päivässä. No ei! Mä sanoin, että toi hujalka kuunnelko sitä. Tuonne pyllyyn pikkas aina pistää. Se voit tällä pelaa. En mä osaa. Onko sinne tarvitseeko akkua tossa? On. Mä käytiin äidin pikalaturinta. Minä mummilla on tuolla. Siinä. Ei mummi tämmöstä osaa pelata. Silloin sä etsit sen toisen käyttäjän. Sen sun käyttäjässä. Sitten painat sitten join. Ja sit sä pääset samaan peliin. Vai haluatko pelata mieluummin tällä? Mä voin. Joo, jos mä osaan, mutta mä Ja en sit osaa tällä. oota. Sä voit liivata siitä tosta kun leave. Se on liiv. Ja sit se kääntyy tälleen. Me voidaan vaikka mennä siihen servuun, missä on vain minä ja sinä, koska Rivet-servu on ilmanen. No, sitten kun klikkaat tosta ja sitten join ja sitten menee Toi pahvilaatikko. Joo, mä annan. Jos painaa tosta, se on pahvilaatikko. Ja jos painaa tosta, niin silloin on kyykky. Ja sitten niin sitten kun me vetää tosta ylöspäin, niin se liikkuu. Ja tälleen sä pystyt vaihtaa kuvasukulmaa. Ja jos vetää tälleen, niin se zoomaa. Mennään, tuu. Tuu tänne rinkiin. Mä yritän. Mihin mä hävisin? Sä zoomasit itse, et zoomannut. Sä tossa. Sitä täytyy ottaa, että toi aika menee. Tää Robloxin pelailu on periaatteessa helppoa, kunhan tietää vaan mistä liikkuu ja mistä hyppää. Normaalisti tosta vaan hypätään, mutta jos pelaa tätä peliä, niin silloin siitä mennään kyykkyjä. Ja jos sut huomenna jos Blue näkee sut, älä mene sen näkyvillä pahvilaatikoon, silloin se pystyy ottaa. Joo, sä pääset siihen peliin. Sitten täytyy ottaa, me voidaan skipata sit toi. Mutta Mummi taitaa mennä tuonne noin, en mä jaksa. Mummi täytyy mennä tuonne vähän viilentymään. Tuonne parkkeliin, mummi kuolee multa. Oikein vesi vuotaa silmissä. Veeran syy. mä tiesin sä voit kai sielläkin pelata siellä. Ja sitten jos sä löydät
tollatteet, otetaan se, niin kun sä menet niin päin, niin se saa kräppää se automaattisesti. Mun täytyis tää siirtää. No mikä se putosi? Ja jos sä esimerkiksi näet sen sinisen tuolla kruunu päässä, niin silloin täytyy heti mennä pahvilaatikkoon. Jos sä näet greenin, eli se vihreän pitkän, niin sit älä mene sen luo tai pahvilaatikossa sen käden päältä, koska silloin se nappaa sut. Silloin se on se sama, että olkoon pahvilaatikossa tai ei, niin se kräppää sut. Me mun tarvitsee mennä. Oota, kun painaa toisen kerran tosta, niin oota. Oota. Tuolla, kun menet ovea päin, niin se aukeaa silleen, kun menet vaan suoraan sinne. Kun mä en pääse. Tosta liikkuu. Mistä nyt? Mene eteenpäin. Sitten tommonen. Tänne. Mä oon tää. Mä en löydä sua. Meet vaan sieltä suoraan niin. Aha. Tuu. Tässä kakkosessa tulee sitten yellow ja cyankin. Mutta se oranssi ei ole vielä tässä, paitsi siellä loppupuolella. Ja mä voin auttaa sua. Itse asiassa sun ei tarvitse tehdä mitään periaatteessa. Mä voin tehdä nää, mutta pysy pahvilaatikossa. Ja pysy kaukana greenistä. Ja pysy Mikä se on? Green on se vihreä, se sokea tyyppi. Se ei voi nähdä, mutta se voi kräppätä sut. Mä en oikein ymmärrä yhtään. Mut tunne se ei voi mennä. Ja pysy vielä kaukana tuosta liilasta. Mut sinne ei, liilan paikkaan ei kannata mennä pahvilaatikossa vain kyykkyssä. Koska sitten liila ei voi ottaa sinua, jos sä oot kyykkys. Ja liilan paikka on tässä. Suoalue. Pysy siitä kaukana, mutta sun ei tarvitse mennä Bluuta karkuun pahvilaatikossa, koska se menee vaan sun läpi ja se ei saa sua pahvilaatikosta, ellei jos sä menet sen näkyvillä. Tuo oli sininen joku. Ai joku sellainen, joka kulkee kyyris. En mä tiedä. Se meni vaan piiloon tonne. No sit se on Blue. Se ei voi nähdä meitä, kun me ollaan pahvilaatikossa. Ja se ei yhtään... Cyan kiinnostuu vain Kato, kruunu päässä. Joo, se on se. Älä mene vaan näkyville, silloin se tulee sun perään. Mitä mä nyt teen? Sun pitää etsiä näitä. Mutta täytyy olla sitten sun täytyy olla sitten varovainen, ettei mikään hirviö huomaa, paitsi Green ei voi huomata, mutta se voi kräppätä sut. Ja sit jos Blue esimerkiksi huomaa sut, niin sä pystyt mennä näitten alle kyykys. Ai joo. Sieltä ei saa sua. Mä en oikein ymmärrä tästä yhtään mitään. Pian sä ymmärrät, kun sä opit. Ja jos sä tarvitset apua, niin täältä, niin help-sanasta, niin tästä, kato, toi kertoo, Ai joo. et mitä. Kun sä painat tosta toisen kerran, niin sä oot sit laittanut se... Miks mä nyt oon, katso, kun mä oon tämmösessä? Oota.
Sä oot piilos. Toivottavasti sinun chapter ykkösessä täytyy mennä, jos Green on lähellä sua. Green ei voi sieltä läpätä. Tai väistää sit Greentä. Mä oon tuolla Bluun linnassa. Mä yritän päätä koko ajan eteenpäin, mutta kun tää ei oikein. Oota. Jos... Sä... Oota. Noin. Sitten mennään. Mun on pakko mennä se Green. Katso. Nyt tulee varmasti Green. Tossa on Green. Green näyttää tolta. Eikö se mene söpö? Mut se ei oo söpö enää, jos se tekee jumpscarein. Ja eikä oranskaan. Oranssi on nopein. Mutta siinä kolmas kohdassa, ja jos sulla on se Luki, se jonkunvärinen pallo, jolla on silmät, niin sä et voi mennä se sylissä pahvilaatikoon, jos sä menet jos sä kannat sitä ja menet tuohon pahvilaatikkoon, se karkaa sulta. Et lähtee menee kyllä. Mä näin Blue. Blue ei huomaa, jos sä oot silleen, ettei se näe sua. Mut jos sä oot esimerkiksi sen edessä, sit se huomaa, sit ja lähtee perään. Koska se red, eli punainen, haluaa, että ne ei ottaa muuta. Se on vaan niiden tehtävä. Ne ei oikeasti sitä halua. Ne haluaa vaan olla ystäviä, mutta ne ei oikein. Se red ei pistää oikein siitä, että ne ovat kivoja. Vaikka niiden pitäisi olla pelottaa. On varovainen, me ei voisi pahvilaatikkoa. Green jäi tohon. Älä mene Green puolta. En mä jaksa. Mä en jaksa yhtään. Se ei tule kunnostavalta. Enkelin katseen, enkelin siljet. Olet pakkeet vadepukuinen. Mä tiedän, vadepukuinen. Mikä sun huulessa on? Ai, tässä. Siellä on tullut näppy. No totta. Joku pursu sua huuleen. Ei ole. Joku poika? Ei. Tyttö? Ei. Kissa? Ei. Koira? Ei. Hevonen? Ei. Lehmä? Ei. Sonni? Ei. Possu? Ei. Lammas? Ei. Eikö kun lammas sanoo? Bää! Just. Mummi tyttö osaa. Onko se mummi tyttö? Äläpä puhu tosta. Äläkä itse. Älä. Katsoks se puttaa mummin taksikorttia? Katsoks se on meidän kortti? Älä. Ettei se vaan putoo.
Mut kyllä sä oppisit vähän. Mitä tiikereitä vaan? Ei leijon eikä kuin gepardeja. Aivan. Olisiko sä oppisit vähän tätä pelaa? Niin. Olisiko oppisit tietää miten liikutaan. Niin. Mut sulla vielä riittää aika vielä harjoitteluun siihen, että miten pystyy kääntämään kuvakulmaa. Niin. Kyllä susta tulee pian mestari siinä, kun tarpeeksi kauan harjoittelee. Ja sit sä pystyt Vaikka mä pelaamaan. luulen, että mun ei opi mitään. Mun on niin vanha jo. Mut sä varmaan mut yleensä jokainen tarvii apua. Niin tarvitsee. Veera tarvitsee varsinkin. Onko tuo kissa vai mikä tuossa sun paidassa on? Ei. Tää on kissa, mut siis, pitääkö tää olla siellä kiinni? Ei sitä saa katsoa. Ja toisaalta se on hyvä, kun ei ole kiinni tekniikka. Koska täällä on sen verran viileitä. Niin. On, että saa vähän täytyy pestä nyt. Toi pysyy oikein. Siinä tarvitsee meikäläisen apua. Niin. Ettei mun voi antaa sun kato. Sitten pian mä oon tippunut silleen. Sitten mummi itkee. Sitten itse asiassa jos sä vaan pidät musta kiinni. Niin, mutta ei mun pian auto piasee. Ja sit kun sä putoot, niin mummi itkee näin. Itse asiassa jos mä puton, niin sä putoat mukana. Niin, mutta kun tossa ei varmaan selviä hengissä. Ei selviäkään. Näin korkea pudotus voi murtua paikat. Niin. Ja mummi itkee näin. Sit sä varmaan kiljut täyttä, kun sä huomaat, että hei, mä putosin. Niin. Koska mummi tykkää ei saa. Mä oon kerran pudonnut heinäpaaleista. Niin. Ja mummi Oli hauskaa. ei ollut. Oli hauska vähän kokea pienen hetken lentämistä. Niin varmaan. Joo, me vaan. Mummi tuli niin paha olo, että mieli itkeä. Ai sitten, kun sen jälkeen, kun mä tipuin. Niin. Mä kuulin, että se oli satuttanut. Ja sitten lääkärit vaan löysi sen murtumakohdan. Niin. Että hei, molemmat ranteet ovat murtuneet. Toi vasen oli pahin. Ja siis vasemman käden ranteen luu oli mennyt jotenkin pois paikaltaan. Sille Sanoit, että ei kannata kiireellä missään. Kato,